Pate Mustajärvi on kuollut. Katso video loppuun asti nähdäksesi hänen viimeisen kuvamateriaalinsa ja kuolinsyyn. Muusikko Pate Mustajärvi eli Pauli Antero Mustajärvi on kuollut 26. joulukuuta 69-vuotiaana. Kuolinilmoitus on julkaistu hänen virallisella Instagram-tilillään. Jos julkaisu ei näy, voit katsoa sen tästä. Pate Mustajärvi kertoi lokakuussa Facebook-tilillään, että hänen kehostaan on löytynyt tuumori. Nyt on kuulkaa käynyt niin, kun tässä taannoin mursin kylkiluuni, siinä samalla minun kehostani löytyi tuumori, joka paljastui luonteeltaan suhteellisen ärhäkkääksi, Mustajärvi kirjoitti. Samalla hän kertoi peruvansa tulevat keikkansa. Hoidot sen taltuttamiseksi alkavat saman tien, mutta koska toipuminen vaatii aikaa ja rauhaa, joudun valitettavasti perumaan kaikki tähän mennessä ilmoitetut keikat. Samalla nämä mun somekanavat hiljenevät toistaiseksi. Marraskuussa muusikko vahvisti kyseessä olevan syöpäkasvain. Syövän perkele heitti pienen kierrepallon keikkasuunnitelmiin, mutta tässä sairauslomalla ollessa on hyvin aikaa kirjoittaa, Mustajärvi totesi Instagramissa. Kirjoittamisella Mustajärvi viittasi elämäkertaansa. Hän ja hänen puolisonsa Tina Finn ovat kirjoittaneet testamenttielämäkertaa, Dosendo, jonka on tarkoitus ilmestyä kesäkuussa. Kirjan julkaisun kohtalo on toistaiseksi vielä avoin. Lähetä rukouksia ja osanottoja hänen perheelleen alla olevissa kommenteissa. Lisätietoja saat tilaamalla kanavamme.